Siellä ruvettiin naapurissa tossa tekee uutta kattoa ja ne alkoi purkaa tota vanha kattoa tossa joskus 9 aikaan aamulla ja kello on nyt vähän yli 11 ja toi on aika iso talo, siinä on 2/8 toi katto, tommosia 4 tuulen kattoja et. Ja niillä on jo toi takaosa tuolla melkein on lyöty noin sinkelitkin päälle, että niillä on vielä toi etuosa, tossa, tossa talossa ei mene edes koko päivää kun ne tekee ton, mutta siellä on kyllä 6 miestä, että kyllä se nopeasti menee. Kaikki on tommosia nuoria, vähän yli 20 vanhoja. Et. Kyllähän noita ennen tuli tehtyä paljon, mutta ei sitä enää tässä iässä viitti tonne lähteä ja kiipeilemään. Mut. Kyllä se 6 kaverilta se käy nopeasti. Et. Varmaan lähtee tuossa 1-2 aikaan, ne on jo tehnyt ton valmiiksi, lähtevät kotiin. Et. Tommosta. Just hyvään aikaan ennen kuin tulee lumi. Niin ja sitten on nyt toi tiiviikin on taas tullut takas ja se kävi eilen ton hukkaamassa ton paksin tohon kiinni ja nyt näkyy taas vaikka kuinka monta toista sataa tseneliä tässä ja kävin ne tässä nyt äkkiä läpi eilen ja ei siellä oikein mitään katsottavaa ole. Et. Enkä mä muutenkaan tiiviitä katso, mutta vähän se on semmoista, että vaikka olisi kuinka paljon näitä kanavia, niin ei sieltä mitään oikein tule. Ja koko ajan tulee mainoksia. Se on sama mitä katsoo, niin joka 10 minuutti se katkee varmaan. Ja taas mainoksia. Ja onhan siellä vaikka kuinka monia muuvitseneleitä. Ja siellä on vissiin, mitä siellä on, monta kymmentä niitä HD. Asemia, kanaviakin, mutta niitä mulle ei ole, koska niistä pitää maksaa erikseen. Niistä tarvii olla semmoinen erilainen paksi vielä. Et ei siitä olisi mitään hyötyä mulle, kun mä en muutenkaan tiiviitä kato. Mut asemia täällä kyllä riittää niin paljon kuin tietysti sieltä aina jotain löytää, jos etsii. Et mut mä nyt katon tuosta internetin kautta melkein kaikki, mitä mä katon. Niin nää on tässä nyt, kaikki on noita HD-asemia, et niitä mulle ei ole. Ja sitten tässä on tämmönen, tää remote controlli on vähän vaihtunut, tää on sama kuin ennen, mut se on vähän eri muotoinen nytte ja sit siihen on tullut nämä, nykyään siihen tulee tämmöiset kivat diskovalot, että näkee pimeässäkin. Ja sit siinä on tommonen ku, mistä tulee, oliko se tossa, niin siitä tulee noita musiikkiasemia. Siinä on 40 noita, niin kuin, vähän niin kuin satelliittiradio, et ei tule kuvaa, mutta siinä näkyy, musiikki kuuluu, että voi kuunnella musiikkia, jos haluaa, ja kaikkia mahdollisia. Sitten siinä on vielä tämmöinenkin, että oliko se tässä, joo. Täältä saa katsella videoita ja semmosia sitten milloin haluaa, että ei ole mitään väliä, että mihin aikaan. Täällä on TVs ja täällä on movies, sieltä saa vielä vuokratakin niitä, et suoraan tästä jos haluaa. Ja sit siellä on paljon ilmasta niinku movieja ja TVitä ja kaiken näköistä muuta, että voi sit sieltä katella, et ei tarvi odottaa sitä, et milloin ne tulee TVistä, mut kaiken näköistä. Mennään pois siitä.